Kaverit, missä te olette? Hei kaverit! Kaverit! Kavion jälkiä. Kyllä tästä on kyllä joku mennyt. Varmaan Lakritsa. Lakritsa! Kaverit! Hei kaverit! Jälkiä, mennä tänne. Tai sitten ehkä tänne. Ouch. Tai menisikö sittenkin tuonne? Ei minä... Otan noin. Kaveri? Ai sä olit siinä. Niin, mutta missä Lakritsa on? En minä tiedä. Lakritsa! Apua! Lakritsa! Täällä ei jätä minua rauhaan! Mikä? No tuo musta juttu! Se ei jätä minua rauhaan! Oletko sitten tehnyt jotain, ettei se jätä sinua rauhaan? No en... Ei muuten. Nyt se toimi. Se ei jätä minua! Jee! Paitsi, että... Se jahtaa mua! Ei se jahtanutkaan. En mä tiennytkään, että ei jahda mua. No niin, se vaan siis raahasit sen tänne. Niin älkää nyt aloittako kinastelua. Onks kahvia? Tiedätkö, että se tekee sulle hyvää? No saanko mä kaveri kahvia? Esim. Mä oon Laura, enkä kaveri. Ja mä oon Lakritsa ja sä oot Pikkis. Tiedän. No mene sitten itse juomaan kahvia. Hän on aina tuollainen. Hän ei tee ikinä mitään. Niin. Hei, älä nyt mene juomaan kahvia. Hei, ottakaa mua. Kaverit! Kaverit! Mä join kahvia! Kaverit! Hei Lakritsa! Missä Laura on? Pikkis, oota mua! Lakritsa! Viisaperi! Kiva. Mitä mun potkis vaan persut sille, että herää? Pysy sitä. Niin. Elikkä minä olen siis Lakritsa ja se pieni on Pikkis ja sitten se ketun tapainen on Laura. Elikkä tämä on aika sellainen ystävyyden ohjelma. Elikkä minä haluaisin sitten, että te kovinkin kommentoikaa kivoja asioita ja ehkä tulee vielä toinenkin asia tänne YouTubeen. Ja ehkä minä vielä itsekin kuvan itseni joskus. Ja voi kyllä näyttääkin kun maalaan petsejä ja tällaista. Elikkä kiva, että jos tykkäsitte. Nähdään jatkossa tai seuraavassa osassa. Elikkä jatkuu!